Tässä kolmannessa palvelumuotoilun kehittämiskohteita käsittelevässä osiossa niin käyn pikaisesti läpi systeemisen ja strategisen tason kehittämisen kohteita. Ö, yrityksen sisäisen toiminnan kehittämisessä niin voidaan lähteä pohtimaan ja katsomaan ihan niitä rakenteita ja toimintamalleja, mitä yleensä yrityksellä on. Ja tässä kohtaa kannattaa siis ottaa sellaiset silmälasit ja pohtia sitten niiden kautta, että mitkä kaikki toiminnot Palveluvat sitä meidän loppua asiakastamme. Onko siellä jotakin jäänteitä jostakin vanhasta, josta teille luovuttu, tilalle on tullut jotakin uutta, onko se prosessi, miten esimerkiksi jotakin palvelua tuotetaan, niin onko se kustannustehokas ja palvelu, onko se ihan oikeasti asiakasta, minkälaisia roolituksia talon sisältä löytyy, puuttuuko jokin rooli, onko siellä päällekkäisyyttä ja minkälaista osaamista yritys tarvitsee ja minkälaisia ihmisiä sinne pitäisi rekrytoida. Ja se on yleensä organisaatiolle, niin kuin yrityksellekin aika tyypillistä, että otetaan koko ajan uusia asioita käyttöön, mutta niistä vanhoista ei luovuta. Eli tavallaan sen organisaation keventäminen semmoisesta turhasta, joka ei suoraan asiakasta palvele, niin on myöskin semmoista tehostamista ja myöskin kustannuksia säästävää. Ja jos mietitään, että mikä se asiakkaan kokemus yrityksestä tai organisaatiosta on, niin sehän on sen asiakkaan ja sen asiakaspalvelijan välinen kokemus. Sehän määrittelee hyvin paljon. Ja jos tämä asiakaspalvelija on tyytyväinen, ymmärtää oman, oman tehtävänsä tässä asiakkaan polussa ja sen merkityksen, niin yleensä se asiakas palvelukokemuskin on sitten, koetaan paljon mielekkäämpänä ja työntekijä kokee sen oman työnsäkin paljon merkityksellisempänä, kun on tavallaan se roolitus hyvin selkeä. Eli semmoinen jatkuva työntekijöiden koulutus niin parantaa sitä työssä viihtymistä kummasti. Ja muutenkin niin yrityksissä ja organisaatioissa niin pitää pitää tosiaan huolta siitä yrityksen henkilöstöstä, koska sehän sitten vaikuttaa suoraan siihen asiakaskokemuksiin. No, tämä strateginen taso, eli tämän yrityksen tai organisaation toimintamalli, on sitten semmoista raskainta sitten. Ja tämä yleensä on sitten semmoisissa kohdissa, ajankohtaista, kun kilpailua on liikaa omalla alalla, toimialalla tai sitten asiakkaiden tarpeet muuttuu kertakaikkisesti tai tulee ihan uusia asiakastarpeita, niin silloin lähdetään pohtimaan sitten sitä koko organisaation olemassaoloa ja tässä kohtaa käytetäänkin usein nimeä tätä kuin business design, eli voidaan lähteä kehittämään sitä jo olemassa olevaa toimintamallia asiakaslähtöisemmäksi tai sitten tosiaan lähteä rakentamaan ihan uutta, uutta liiketoimintamallia sitten ihan uuteen, uuteen, tarpeeseen. Mutta tämähän on sitten sellaista, joka vaikuttaa sitten tosi, tosi laajasti koko henkilöstöön ja koko yrityksenkin olemassaoloon.